Tervetuloa seuraamaan Niguls Parina Gameria. Pelaan Minecraftia ja nyt löytyi 6 timanttia. 7 timanttia. Tuo oli kyllä hyvää timanttia. Hei, laitatteko tätä game? Niin, nyt tuossa minä puhun tuolle Petteri Vaar parina kamera, laita tästä tämä game modi vittuun. Joo. Oho, äänet on vähän kova. Joo, minäpä tässä tutkin tätä vuorta, tai tätä tunke on niin, minkä mie löysin ja joo. Niin. Mie on tässä mainannut jonkun aikaa tässä samassa paikassa. Mie on nytten tällä hetkellä mie on löytänyt 7 timanttia. Mä oon löytänyt vähän alle 20 chestiä. Sitten mä oon kuollut melkein kaksi kertaa, ei paha. Kohta loppuu tullut kynttilät, niin pitää lähteä takaas tuonne. Tai sit nyt tarvita tekemään niin. No niin, minä olen pelannut normaali tällä tasolla tätä, tai vaikeusasteella tätä Minecraftia. Minä mainosin tässä välissä ilman, että minä kuvasin. Ja Niin. No eipä minä oikeastaan muuta tehnyt, kun minä olen ollut koko ajan tässä samassa dungeonissa. Melkein kaikki timaatit on löytynyt chesteistä, paitsi nuo äsken mitä löysin. Hullu creeperi taas, näitä itsemurhapommittajia. Mitä? On 3 kertaa melkein kuollut tässä pelissä, kun joku creeperi tullut takkaan ja räjähtänyt vaan siinä. Mikään sais mennä karkku. Tai lähteä karkku ylöskin. Tuo voisi käydä tutkimassa, kunhan tuo creeperi on saanut. Juu. Kehtaan mennä, kun mä tiedän, että se creeperi on jossa ihan tässä parin metrin säteellä. Ollu! Kuolla. Kuollilla on muuti. Ei sitä. No nyt on tossa täkillinen. Mitä kattoo vittu tutkimus, kun hän on tuo.
hahmoa. Tää on se Endermani. Nyt turpa kiinni vitun neekeri saatana. Ärsyttää minua Endermani. Huutelee vaan tulee ton paska. Elähyökkä minkin. Please, sä nyt raa. En halua tapella. Jätä minun raha. Diamonds. Niin todella heitä näemässä. Tää nyt on väliin kovaa, mutta ei se hae. Löysin yhdestä paikasta jotain, mitäköhän me löysin. En muista nyt monta timanttia vielä. Mä nyt takas sun base. Joo, me on kyllä lähdössä, kunhan tulis tuo... Mielkan päivä! No mä käyn kohta kohta. Kun me tuota mietiskellä tässäkään me... Se oli jossain ja me kyllä, mitäkään tuus, niin me pääsen kyllä sinne, kun me vaan haluun, se on jossain tässä. Mä ajattelen, että... Hei. Se ei kymässä mitään episodeja pitkään. Häh? Niin. Mitä ei? Niin, kyllä me tiiän tuota, kun me itse asiassa... Mä en oo ensin pikkunen palasi teille. No, no ei oo se, että... Koska multa loppuu kato hakko, nyt ei kyllä lähe. Mitä? Älä nyt sitä... Sun tilttii! Ja kyllähän varmaan sun orvilla se kattoporhaa. No kai mulla on lapii. Mutta ihan tyhjällä kädellä kyttää.